Ylikissan siunausta, ystävä. Minä olen professori Svartkatten. Tervetuloa mukaan todellisen totuuden virtuaalikävelylle. Kyseessä on lyhyt esittelykierros Oulun salatusta historiasta, josta he eivät halua sinun tietävän. Erikoisasiantuntijamme ovat valinneet 6 tarkastelukohdetta, joiden kautta pyrimme tiivistelmämuotoisesti lisäämään ymmärrystä muinaisten oululaisten elämästä ja heidän kulttuurinsa vaikutuksista nykymaailmaan. Joten, oletko valmis pörhistämään mielesi? Pum! Jatketaan. Seuraava kohteemme todellisen totuuden virtuaalikävelyllä on Kivisydän parkkihalli. Kuten monet meistä muistavat, kesäkuussa 2012 Oulussa alettiin rakentaa maanalaista kallioparkkia, ilmeisesti ajatuksella, että kaupungin profilointi Tierna-kaupungiksi toisi mukanaan miljoonia, ellei jopa miljardeja turisteja. Aikansa kaivettuaan työntekijät löysivät maan alta kuitenkin yllätyksekseen muinaisen tukikohdan, joka oli täynnä taistelualuksia ja mitä mielikuvituksellisimpia aseita, jotka kuuluivat muinaiselle oululaiselle sivilisaatiolle. Ja mikä yllätti heitä vielä enemmän, olikin se fakta, että tämän sivilisaation jäsenet eivät olleetkaan kaikki kuolleet, vaan tukikohta oli edelleen miehitetty ja vastaanotto erittäin kiukustunut. Muinaisen sivilisaation jäsenet ajoivat oululaiset kaivoshenkilöt pakosalle ja Oulun kaupunginhallitus oli pakotettu kutsumaan paikalle armeija, joka tuli selvittämään tätä konfliktia. Sivilisaatio kukoisti aikansa, kuten sivilisaatiolla on tapana tehdä, kunnes tuhosi itsensä korruptiolla, dekadenssilla ja liian nopealla teknologisella kehityksellä, kuten sivilisaatioilla on valitettavasti myöskin tapana. Selviytyneet muinaisoululaiset siirtyivät tutkijoidemme mukaan piiloon ja turvaan maan alle. Siellä he keräsivät voimia, lisääntyivät varjoissa ja jatkoivat ymmärryksemme ylittävän teknologian kehittämistä. Nykyoululaiset halusivat parkkihallinsa, mutta muinaisoululaiset eivät olleet valmiita luopumaan tukikohdastaan taistelutta. Todellakaan. Suuri taistelu alkoi asukkaiden jalkojen alla ja talot tärisivät. Ihmiset kuulivat rajuja räjähdyksiä ja taulutelevisiot tipahtelivat seiniltä kesken salkkareiden. Maanalaisten tuho- ja hirmutöiden todellinen luonne jäi paikallisille asukkaille suurelta osin tuntemattomaksi, sillä muinaisoululaiset olivat vuosien saatossa soluttautuneet niin kaupungin hallitukseen kuin paikalliseen valtavirtamediaan ohjallakseen narratiivia ja salatakseen olemassaolonsa. Uutisissa räjähdykset kuitattiin koko taistelun ajan uuden parkkihallin kaivantotöinä. Ankaran taistelun jälkeen nykyoululaiset poistuivat tilanteesta voittajina ja kallioparkki avattiin 1. lokakuuta 2015. Pysäköintialue sai nimen Kivisydän, jolla kunnioitetaan kivenkovia nykyoululaisia, jotka antoivat henkensä parkkipaikkojen vuoksi. Ymmärryksemme mukaan tämäkään ei kuitenkaan ollut muinaisoululaisen kulttuurin loppu, vaan sen jäsenet onnistuivat pakenemaan entistäkin syvemmälle maanalaisiin tunneleihin. Ystävät, tarkoituksemme oli paljastaa teille jopa heidän tarkka tämänhetkinen olinpaikkansa, mutta tutkiva toimittajamme katosi mystisissä olosuhteissa, jättäen jälkeensä 13 kaipaavaa kissaa. Kissat jättivät meille lausunnon. Missä aamupala? Minä olen professori Svartkatten. Kiitos, että seurasit meitä totuuteen. Kiitos, että uskallat. Ylikissan siunausta.